Moikka ja oikein kiva, kun tulit mun uudelle videolle. Mä oon lähes tästä lentokentälle, nimittäin mun ystävä Jane saapuu Ivaloon. Jane ei oo ikinä ollut täällä meillä ja nyt se tulee meille sitten loppuviikoksi. Tänään on siis keskiviikko, kello on 9 aamulla ja Janen lento on 9.35 tuon lentokentällä. Mut mä lähden nyt sinne ja katsotaan, mitä kaikkea me saadaan kuvattua tämän viikon aikana. Joten tervetuloa mun ja Janen kanssa viettämään tätä viikkoa. No niin. Jaa, mitä sun dieseliä kiinnostaa, sun vaatteet on hyvät tähän. No ei. No ei. Hei, ollaan lähes. Putkihuivi. Mä laitan sen sulle valmiiksi. Ollaan lähes nyt ratsastamaan, vaikka Jane ensin sanoi, että se ei uskalla. Me Siirin kanssa pakotettiin. Siiri tuli just hakemaan meitä. Nom nom nom. Hevat mun mielestä haisee tosi hyvälle. No miltä nyt tuntuu? Miltä nyt tuntuu? Ei vielä miltä. Annas maara. Leipää, jos näykit mua. En tiedä saatko. No niin, et se noo voi tehdä. Mä otin sulle tämmösen jättikokoisen leivän. Syöt sen ensin, niin sit mä annan lisää. Mulla on yksi vielä. Missä se on, niin tota... Sehän on traditio sitten, että kun meille tulee kylään, niin pitää tehdä sukkula. Noni, näytäs nyt. Janen ensimmäinen kerta, kun tekee sukkulan. Noni, näytä nyt. Tässä nyt odotella koko päivän. Hyvää! Mä ajattelin lähteä ajamaan koiria, mutta siis täällä ollaan jo laittamassa koirille valjaita päälle. Tää on se jotakin oppinut. Aivan kuin meikäläinen olisi tarhas. Kuiten meikäläinen. Mun vaatteen päällä. Se oli helppo valjaittella, että ei tarvi nyt laittaa kuin kahdet valjaat. Doriks ja Karamellin valjat suosista itse laitoin, mutta... Noniin, sit ruvetaan laittamaan koiria valjakko. Sitten kun valjakko liikkuu tänne päin, niin tänne kiinni kaulapannasta. Ei taaksepäin. Käänny pöllö! Ei kun tuu itse tänne ja kutsut sena tänne. Sinne? Joo, sit ei voi taluttaa, se ei muuten suostu tulee, jos et sä niinku... Sinne päin. No ja sitten vasemmalle puolelle ja sitten sen alle kaulaa toi kaulapanta. Tälle puolelle? Joo. Mut eikö se tuu tohon? Ei kun tohon. Ai niin, niin tietenkin. Hei, mitä sä teet? Rooristuu äitin työ. Näin. Noin, hyvä. Hyvä tsena, yes! Sitten kristalli tuli siihen viereen oikealle puolelle. Ihe! Sinne! Saaks se tulla? En kerro saako. Johtaja, ei se karkaa. Ei se karkaa, hyvä luottaa. Niin tää tulee. Tähän joo. Johtaja koettelee hermoja. Huijasin. Ai jou! Sori. Auu! Hyvä kontentti. Tässä sitä. Realistista arkea. Täällä Daisy koittaa tehdä ennätyshyppymestaruutta. Oh, Diesel kertoo tarinaa, jep. Mä en haluaisi asua näiden naapurina. Hienosti Doris menee tuolla vasemmalla puolella, nyt itse asiassa ekaa kertaa mun mielestä menee paremmin tuolla vasemmalla puolella netten, kun pääsi kaupunkilainenkin ajamaan mönkiä. Kohti ääretöntä ja sen yli! Onko pakko retu? Iltaruoka on tarjoiltu.
Se varmaan söi jo. Sen on nopea syömään. Me ollaan lähes mönkiä safarille. Lähdetään tulistelemaan tonne yhdelle laavulle. Varmata. Joo. Paistetaan makkaraa ja tämmöstä. Tänään me ei ollakaan kuvattu, nyt on jo päivä vaihtunut. Day two. Tulentako sääntö numero 1? Te kiihiset. Mä en oo koskaan kuullutkaan. Okei. Okay. Eli siis täältä meistä. Kyllä on nätti. 3,5 kilometriä ajettiin tänne laavulle. Mönkijällä. Ihan turrena täällä luonnon helmassa. No vaan! Ja ne saa sitten veistellä nuo makkarit. Mä veitän. Ei me tarvita itse asiassa niitä. Ja eväänähän meillä on täällä makkaraa, sinappia, moottoriteviä. Ja vähän mehua. No niin, vihdoinkin saadaan kyrsäk tulille. Onko ennen niitä leikelle? Siis tähän tulee ihan luonnostaan, kun iska on vanha lihanleikkaaja. Niin no niin, niin geenistä. Joo, tulo, joo. Joo. Se on niinku veris. No niin. Pidetään me niitä pikkusen kauempana, ettei tuikata heti tuo. Sehän menee sitten muovin kierrätykseen. Totta kai se menee. Tässä on. Tee se itse mehukuppi. No. Se on, kun ei huolehdi, kun Janelle antaa tehtäväksi ottaa kuksat joukkoon. Oh, joo. Kovaa. No kyllä, ettei se maistu kotiin. Hyvää huomenta. Me ei ole muistettu ainakaan kuota ollenkaan blogia, mutta onpa hyvä, kun täällä heti aamusta joku siivoo musta mun keittiöitä, niin ei pitänyt. Mun ei tarvitse tehdä mitään täällä, Janne vähän niin hoitaa nyt mun homma. Jos me muistuttais sitten tänään kuvata tätä blogia, ja koska me mennään katsomaan koiria niistä. Meillä on niin hauskaa, ettei tässä kerkeä video. No se on kyllä totta. Täällä valmistaudutaan aamupalaan ja ensimmäiseen Rahapaja 5. tuotantokauden jakso. Täällä tulee kroissuu. Jee, jee, Järri koton. Täällä ei ole yhtään koiraa sisällä nyt. Laitetaan mun storyin. Apua! Kuuluuko sen ääni sinne? Uulala! Ei huono. Bon appetit! Nyt me lähdetään katsomaan Susia ja Sniffiä ja Diorin sisaruksia. Ne on tullut nimittäin Ivaloon nyt talveksi töihin, niin me lähdetään niitä katsomaan jännittämään. Mulla on ihan hirveän kova. Mikä on Sniffiä ja Susia? Voi vitsi, mä näen ne. Täällä haisee. Siis mä en tiedä mitä tapahtuu, mut kun mä tulin tänne autoon, niin alkoi haisee ihan vittu. Siis todella outo haju. Todella outo haju. Mä en ainakaan keksi mikä tää haju on, mutta on tosi outo. Olemme matkalla katsomaan Dior-pennun sisaruksia. Mä kerroin jo. Ah, lol. Se on buffetti, ei kun buffetti vaan. Se on buffetti vaan. Mä käyn halaamassa näistä kaikkia. Hyvä. Puolesvälin. Hyvä. Susi. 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 Meillä on täällä koiran ruokinta menossa ja me ruokitaan sen takia koirat nyt tässä aamulla tai aamupäivällä kello ehkä 1 tai 2. Koska me ollaan myös illalla. Niin, me ollaan mennyt savusaunaa syömään ja saarisella ja kaikkea tämmöstä. Niin sen takia, ettei tarvista yöllä ruokkia, kun tullaan kotiin. Sinne kun sä viet ne paketit. Olitko juuri vessassa ovi auki? Älä nyt laita mun vaatteita, kun joku luulee, että se on vain muksi. Muksi, onko se muksi? Street with milky hiklaxes.
Tää on muija tää auto. Puhuuko tämä auto amerikkaa? Ei. No niin. Antaa helsinkiläiselle ruokaa. Yes. Ei huono. Mun mielestä on niin läppä, että Pauliina kutsuu mua niinku helsinkiläiseksi, koska niinku no way Jose, mä oon oikeesti kaikkea muuta kuin helsinkiläinen. Mä oon niin lande kuin voi oikeesti olla. Just letting you guys know. Ärsyttävää muuten tääkin niinku jatkuva semmonen finglish. You know. Nam. Kippis. Siinä on monta syytä, miksi meitä ei saisi päästä hienoon ravintolaan kahdestaan. Mikä syyt ne on? Se on se syy, että tämmöisessä tasokkaassa ravintolassa pitäisi pystyä nauttimaan, mutta kun me vaan... Tämähän on nauttimista. Mä en tiedä, nauttiinko noin muut. Ai niin, täällä oli muitakin. Hei, mutta tiedätkö mitä? Tsenapoliisi tulee tuolta. Tää on yksityistilaisuus. Miettikää semmonen tilanne, että nukut näin, niinku meillä. Sit yhtäkkiä jotenkin kolina alkaa pihalta. Meet katsomaan, niin Tsena on siellä poliisisilinteri hattu päässä, liivi päällä ja semmonen vilikku. Ja siis katarhoja kiertää ympäri ja yövartia. Sitten milläs asialla se on? No niin, näytä. No niin, yritä nyt. No niin. Sä pystyt siihen. Joo, te on tiedossa. No niin, joo niin. Onko Greenleen heittokunto sellainen, että häntä pystytään täysissä määrissä käyttämään? Ja tuo nyt näyttää ainakin alustavasti, että ei ihan satarsilla. Kerropa nyt YouTube-kansalle, mihinkä me ollaan menossa. We are going to a savu sauna. Smoke it sauna. Hyvä. Now we are going to sauna. Yeah. On muuten kylmä. Mä oon se aika kylmä. No aivan varmasti. Mä en edes moisiin hullutuksiin lähde. Kävin vielä uudemman kerran tuolla uimessa. Taisin sukeltaa. Nyt mennään suihkuun ja normisaunaan ja sit lähdetään himaan. Kato, siinä on... Savonoissa on parannettu monia tauteja. Noniin. Tää on oikeesti ihan älyhieno tää reitti, mikä menee tänne alas. Pauliina, minä sä kävit äsken uimassa? Justiin näin. Katso nyt. Täällä on jäätiköt jo joka paikassa. Keskikesä. Katso, kun on komia keltaisia puita. Katso, kun on yksi komia dodge tuo keskellä. Me ollaan katsottu nyt kaikki 5 jaksoa rahapajaa. Mene hermo. Tultiin Inarijärven risteilylle. Kuulemma tuulee aika kivasti, että saa nähdä kun lumeen käy. Titanic's gonna happen. Joo. Ristelyn aikana kuulet tietoa ympärillä siintävästä järvestä sekä alueen kulttuurihistoriasta. Miehistömme on täällä sinua varten huolehtien niin turvallisuudesta. Niin onkin. Vau, miten hienoa. Tulee hirveen huonosti tää valo. Me tulin syömään tämmöseen vissiin joku Wilderness Hotel, I don't know. Mutta tää on ihan
etten panna sinulle. Yes, kiitos. Varmasti on kuuma. Joo. Kiitti. Nam. Ciao. Ciao. Thank you. Ja bon appetit. Hei, meillä on eri väriset kukat. Kato, mulla on sininen ja sulla on punainen. Aika hyvä. Hyvä. Kattokaa ne vähän meidän värien mukaan. Täällä oli suklaanpala tällainen. Tuloako sulla sieltä, kun no, mulla ei tuu? Ei tuu. Ja mä kahvin vähän tällaista tönkömmää. Onko mulla hampaissa jotakin? No kato tosta, onko sulla hampaissa jotakin? Mä tehdään rallipeikolla. Hittu kun ei oikeesti missään ei voi käyttäytyä. Ei missään ei käyttäytyä. Hän on tottunut niin, tiskaamaan. Mä oon kyllä ihan hyvä tiskaamaan, jos toi sanoo vielä, että hylätty. Ei, pitsi meni läpi. Olisin kyllä mennä. Sulla olisi niin paljon kokemustakin tuosta tuollaisesta ravintolatyöstä. Kuitenkin sanolle. En tarvi. Okay. Ne on kaikki mausteet. Minkälaista maustetta sai? Minkä ranch-maustetta? Ei mulla oo mitään. Ei sillä... Kaikkia mausteita täytyy saada popcorneihin! Me oltiin Saariselällä käymässä Panimos. Siellä on Janen frendu soittamassa ja kyllä me äkkiä tultiin kotiin, niin laitettiin popcornit tulille. Kun... Ja mä tortillaan näin myötä myöden! Justiin näin. Kyllä kannattaa tortillaa syödä, niin kasvaa isot lihakset. Mitä sä teet? Onks sä vaan sakia? Okei. Okay. Nyt Jane pihalle! Hyvä! Sieltä sitten ylähä. Ja jalat kohti kattoa. Jalat kohti kattoa, eikö pääse? Siinä oli kuule Eiran Evan pään taidekoululla paljon. Älä kuvaa mun varmaan pyysiä. Joo, kun on siis seivattuja sääriä. Dior, äsken meinasi tapahtua jotain aivan kamalaa. Siis jotain aivan kamalaa meinasi tapahtua. Kato. Jumalauta. Siinä on hämähäkki. Näettekö te? Niin kuin tossa noin. No ei se kyllä. No tossa noin. Jos mä olisin tuon käynyt käteeni tosta, niin mä olisin osunut siihen. Mä melkein oikeesti itken. Mut onneksi autoit Dior mua tässä. Diorilla tuli yhtäkkiä taas sukipieksi. Voi vitsi. Aivan yhtäkkiä alkoi ontumaan toista tassua. Kauhean kipieksi yhtäkkiä tuli. Se on parempi näyttelijä kuin minä. Katsotaan kuka saa parhaiten näytön, että jalka on kipiä. Meillä on täällä aamupalaplätyt tulos, banaaniplättyjä. No niin, Dior, tuu viivoille. No niin, Dior, tuu. On sulla tintsen paita päällä. Ei näköjään. Ei kukkokaan käskien laula. Jaakata. Kulukoo peräs niinku koiran pentu tämä. Moikka ja tervetuloa mun YouTube-videolle. Kiva kun tulit taas katsomaan. Nyt on sunnuntai. Kello on jotain 1. Ja mä tulin nyt siivoon koirien tarhat. Ja tekeen pienen juoton. Ja sitten lähdetään tosiaan Divan ja Siirin ja Diorin kanssa vähän kävelylenkille. Aina jos et sä vielä huomannut, niin mä oon siis tosiaan Jane. En oo Pauliina, vaikka mä siis oon Pauliinalta näyttänytkin tässä nyt koko viikon. Mut siis mä oon tosiaan Jane. Ja tervetuloa katsomaan, kun mä teen tän kaiken yksin. Älä näytä hampaita, älä. Omaan kämppä, Dior tänne. Tuul. Siiri, omaan kämppä. Tsena poliisin kanssa. Yes. Hyvä, Jane. Dior, tuu tän. Dior. Dior. Ai vittu. Lähdimme lenkille.
mummojen ja nuorukaisen kanssa. Vetovoimat ovat edelleen Divalla ja Siirilläkin hallussa. Mummovoimaa. Grandma power! Vasen! Vasen! Ja muistaakin vielä. Nyt näkyy poroja. Täältä lähtee. Meikä lähtee. Tää on hyvä pakarareeniä, kun joutuu vähän... Nappaa tota niin kiinni sit narusta, ettei se... Olemme lähdössä hakemaan sushia! Tänään on sunnuntai. Ja meikä lähtee kohta kotiin. Sushi sunnuntai. Ei saatu sushia. Ne oli myyty loppuun. Vähän menee hermo. Mutta nyt mennään tekee itse. Mä sain päättää, kuka koirista tulee sisälle. Ja mä valitsin Daisyn! No hei! Jaha, ei palloa oteta sisään. No moi! Ootko sä ikinä päässyt? Se pitäis katsoa, että se ei merkkaa pissaa. Holy moly! Minne sä pääsit? Kyllä se hokki muuten iso. Se näyttää kaksi kertaa isommalta, kun se on täällä sisällä. Ei saanut kontista susia, niin tehtiin itse. Yeah. Et järjestöstä! Dior lopettaa sen isottelun siellä nyt! Ei tapella! Kuulitko? Ei tapella! No ihan kun mä osaisin. Katso kilometrimäärä mönkiästä. No niin, no mäpä katon. Mitä sen näkee? Käännä mittarista! Nyt mä lähden kotiin. Hei hei. Ei kiinnosta. Heippa Diesel. Heippa pähkinä. Diesel tulee sanomaan moi. Diesel tulee sanomaan moikka. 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 Heippa diva, heippa hiiri. Hei hei. Ei kiinnosta. Täällä on ruokalepo käynnissä, niin sen takia ei oikein ehdi. Heippa Tena poliisi. Tena poliisi, niin. Tsemppiä Tsenalle yöpartioihin, niin. Moikka Tsena. Vähän itkettää vähän. Nyt me ollaan lentokentällä ja Jane jää tänne, lähtee kohti Helsinkiä. Ja meillä pidetään tää vlogi tähän, Jane treenaa. Jos tykkäsit tästä videosta, paina peukku ylös, muista tilata tää kanava, katso nää videot tästä. Me nähdään taas seuraavalla videolla, joten siihen asti moikka!